Kodeistamme löytyy yli 100 erilaista paristoa ja akkua, käytössä tai käytettyinä. Pariston ja akun matka alkaa kaivoksesta, josta kobolttia ja muita paristo- ja akkuraaka-aineita louhitaan. Maailman metallivarannot eivät kuitenkaan ole loputtomat. Vain kierrättämällä akut ja paristot saadaan uusiokäyttöön ja matka uudeksi tuotteeksi voi alkaa. Tässä ollaan teippauspuuhissa. Suomessa syntyy vuosittain useita tulipaloja teippaamattomien tai väärin hävitettyjen käytettyjen paristojen ja akkujen takia. Käytetyt paristot on helppo viedä lähikaupan keräyspisteeseen. Kaiken kaikkiaan keräyspisteitä on Suomessa 13 000. Kun se keräyspisteen astia tulee täyteen, niin kuljetusliikkeet, eli tuottajayhteisön kuljetuskumppanit, käyvät noutamassa ne täydet astiat sieltä pois, eli kaupoissa ne keräyslaatikot, ja ne yhdistellään täysiksi lavoiksi, ja ne sitten päätyy tänne Nivalaan akkuserille. Suomalainen vie kierrätykseen keskimäärin vuodessa 16 paristoa, eli ison karkkipussin verran. Kuitenkin jopa puolet paristoista ja akuista jää kierrättämättä. Vuonna 2022 Suomessa erilliskerättiin noin 1,8 miljoonaa kiloa kannettavia akkuja ja paristoja. Vuoteen 2030 mennessä määrä pitäisi lähes tuplata. Mekin tehdään mekaanista käsittelyä, eli murskataan ja murskauksen jälkeen sitä erottelua, niin lajittelu on siinä aivan keskeistä, koska jos me halutaan kobolttirikas lopputuote, niin meidän pitää tietää, että siinä akussa, mitä sinne kierrätysprosessiin laitetaan, on kobolttia, ja se voidaan varmistaa vain lajittelun avulla. Murskauksen tarkoituksena meillä on käsitellä ne eri akku- ja paristotyypit niin, että niistä saadaan raaka-aineita metallijalostajille. Eli ensin ne akut, paristot omina jakeinaan murskataan pienemmiksi, jonka jälkeen seulotaan, käytetään magneettista erottelua, että saadaan erilaisia metallipitoisia rikasteita, jotka on taas sitten metallijalostajien raaka-ainetta. Vuonna 2022 paristokierrätyksen kautta saatiin kiertoon lähes 1 miljoona kiloa raaka-aineita. Kiertoon saadun koboltin määrä riittäisi yli 3,2 miljoonaan kännykän akkuun. Osa näistä säkeistä päätyy kiertotalousyritys Tracegrowlle, jossa valmistuu uusi innovaatio. Mustamassa on murskattua alkaliparistoa ja sitten me ruvetaan tekemään sitten lannoitetta täällä Kärsämäen tehtaalla. Me tehdään sille erilaisia mekaanisia erotteluvaita, on seulaa muun muassa ja magneettierotinta. Ja sen jälkeen me syötetään se tonne meidän liuotusprosessiin. Kun saadaan valmis liuos, niin se on tosiaan luomuviljelyyn soveltuva lannoteliuos, mitä sitten myydään ympäri maailmaa täältä Kärsämäen tehtaalta.